2 kierrosta. Ja näin kierrokset nousee tuonne 5000 ja nyt lähdetään. Keskeltä tullaan Volvolla mielestäni 300 numerolla Jukka-Pekka Väisänen. Väisänen edelleen Keulilla kakkosena. Ja kakkospaikalla 301 Toni Ohtonen tulee myös puolelta ja Borgert Fordi. Eli tässä on tämmönen paikallinen kisa jokamiesluokan kilpailussa. Elikkä edelleen Väisänen pitää tämän paikan ja Ohtonen kakkospaikalla. Ja nämä on ne kuljettajat, jotka menevät tuonne A-finaaliin suoraan. Elikkä kisa ajettu 2 lähdöllä sitten. Näin lähtövoittajapäivän ensimmäinen lähtövoittaja Jukka-Pekka Väisänen ja toinen 301 on Toni Ohtonen. 302 numerolla oli Iinnatti Niemi 3. Oulun Romu VV. Keskeltä lähdetään Fiatilla ja Hyljät samoin kuin laidasta. Kellaan kuitenkin 303 numerolla ja kuljettajahan on Roope Murta. Mutta näin on. Kakkosena sitten 304 numerolla Tuomo Tolonen tulee puolenalta ja auton VV Kupla. Nämä on niillä paikoilla, joilla mentäisiin A-finaaliin. Noilla niin kyllä pelitään noille sanoo komeasti ja nyt pyörähdetään paikka vaihtuu eli 331. Tämä 304, eli Tuomo Tolonen pyöräytteli tuon kupla ja nyt poistuu varikolle. Ja täältä tulee päivän lähtövoittaja tässä, eli 303 ja Roope Moilanen toinen 331, eli Eetu Ulgren edustaa Scuderia Palasta, auto on Oulun Romu VV. 31 Saula Julper, 38 Juha-Matti Turpeno ja 72 numerolla Jaakko Hutsa, nämä kuljettajat tässä. Tämmöisen auton, eli tuolla 300 verrattuna noihin varsinaisesti jokkisautoihin 2100 on näissä mentiin. Keulilla 72 Jaakko Hutsa. Tarkistetaan vielä. Pölyn häiryttyä tulevat tähän lähtösuoralle, niin selviää parempana. Pientä pölyä, mutta eihän pöly ole paha, jos se 17, eli Teemu Seppänen paikallisen puolennan kuljettaja ja taksisesti Seppänen VV. Jokainen menevät suoraan tuonne A-finaaliin. Käytännössä tässä nyt ajetaan lähtöpaikoista, miten he asettuu tuonne lähtölaatalle. Ei muuta varsinaista kilpailua. Kyllä se näyttää, kun mies pistää ajopuun päälle ja kypärän päähän ja sitten oli mikä ajokaavio millainen vaan, niin kyllä siellä lujaa ajetaan ja parhaansa yritetään.
Ja kuplalla otetaan lähtövoitto, eli 17 Seppänen, sitten 29 Huhta toinen. Ja näin kuplalla lähdetään komiosti ja otetaan tommonen reipas kiihdytys ja näin maalissa. Lähtövoittaja. Näin Keulalle 80, Henri Säävälä. Okei, punaiset liput, lähtö keskeytetään. Eli lähtö keskeytetään, nämä nousijaautot ei vielä ehtineet tuohon lähtölaadalle. Ja sitten Tuomo Tolonen. 1 ja 2 jatkaa. Kello paikalle kuplalla ja 304. Sitten elikkä Tolonen. Haapaniemi on paikalla selviää hyvin pian. Elikkä Keulilla 304. Talonen vietetään joukkoa. Äskeisen lähtö nousi ja auto nyt Keula paikalla ja tosiaan näillä punaisella numerolla. Eli tämä on varsinainen Pro-luokan auto. Hän on ensimmäinen, joka sitten nousee toisena 80, eli Säävälä. Ajatellaan, että se jokista täällä on melko lämpiä tuossa jo varikolla pojat porisista, mitenköhän nämä kuplat kestää, mutta eihän nämä ole vesikoneisia hyviä, kyllä nämä kestää. Keulilla tapahtuu muutoksia, siellä on pari kappaletta punaisella, mutta Keulilla sitten katsotaan vielä tämä auto, onko tämä nyt se niin sanottu jokkisauto ja ajaa tällä Pro-luokassa itsensä eteenpäin. Kyllä 80 Säävälä ja 302 Iinattiniemi, ne nousivat eteenpäin. Maaliliput ja hyvä. Näin mennään. 3 kierrosta veti ja erittäin tasainen lähtökö. Siellä on muutama etuvetonen ja katsotaan vielä mielestäni kuplalla sinne mentiin. Katsotaan nyt 17 Seppänen keulapaikalle ja sitten tuodaan tätä Hyundaita, erittäin harvinainen laite näissä jokiskisoissa ja tuolla vetelee kakkospaikalla ja kävin varikolla katsomassa tätä autoa, niin eihän tämä siviiliautonakaan mikään ruma, että on erittäin komea laite. Sitten kolmospaikalla täällä 38 eli tiukkaa. Hyndällä haetaan ja nyt taitaako näin käyttää molemmat penkkaa ja 38 numerolla Turpeennoja kiittää, menee ykköspaikalle. Tulee tuolta Siikajoelta tämä Turpeennoja auton JHS Service Toyota. Ja vielä näyttää, että yksi kierros jäljellä Turpeennoja vie joukkoa, kakkosena 31 ja 20, eli tässä alla juuri on 20. Tuolla Heikkolan Volvollakin. Nyt on keltaiset liput ja se on se merkki, että
sen vaikutusalueella ei saa ohittaa eikä myöskään lähestyä edellä menevää autoa, näissä sanoo säännöt. Hiljennettävä varovasti. Maalilippu valmiina ja JR 1300 luokan aavinaalin voittaja tänään 38, eli Turpeinoja, 231 Julperin Salla, sitten 72, 3 Jaakko Uhte ja 4 2. Ja näin. Siitä kuulut 3 autoa nyt ei jäitä ja 4 lähti, mutta tähän jäi pari autoa 302. Tiinatti ja ja näin sulla sisältä lähtee Moilanen parhaiten, sitten viereen Väisänen, sitten 301 Ohtonen oli tuossa 3. paikalla Ohtonen. No niin, siinä on 230 metriä, niin seuraava Väisänen kakkosena, eli Puolangan kuljettaja Keulissa, ja nyt Väisänen ohitetaan. Ohittajana on Toni Ohtonen myös Puolangalta ja Korjari Ford. Näin siellä on Puolangan miehet vie tätä joukkoa. Kotikylän etu, näin sitä aina sanotaan. Ensimmäinen kierros täytyy, se on Moilanen, sitten 301 Ohtonen, sitten 80 Säälälä. Koko Suomen maassa näitä jokkiskuljettajia. Kakkosena edelleen Ohtonen, sitten 80 Säälälä. Ja Volvolla tulla 4. paikalla Jukka-Pekka Väisänen. IP Paint Volvo. Näin pauhaa tämmönen Fiat. Jotkut kyseli, että paljonko näissä on tehoja. Tehoja näissä Fiatissa. Katsottiin sitä ja kyseltiin tehoja, niin tämä on Suomen suuri tehoisin jokkisauto, oli 334 hevosvoimaa. Se oli Volvo ja voitti. Näin, maalilippu valmiina. Elikkä finaalivoittaja 303, Eetu Ulgren, sitten 301, Toni Ohtonen 2 ja 80 Säälälä 3, Väisänen 4 ja 302. Siellä on 3 kappaletta valolampua ja Fiat lähtee parhaiten tuosta keskeltä ja kyseessä on silloin Kauttio, sitten 16, eli Valtasen Volvo, meni 2 paikalle. Paikalla 10 Valtanen. Katsotaanpa uudemman kerran. Ei ollut 10, tulee tuolta tähän laskuun. Mutta erittäin lujasti viedään tätä Fiat ja oli tämmössä lievässä sivuluistossa koko ajan 18. Sitten 28 ja 16. Fiatilla siinä ajelin. 3. tällä hetkellä 16 Valtanen tulee Vuokatista ja auto on Volvo ja maalilippu valmiina. Tästä menee aavinaaliin Veikko Kalttio ja toinen aavinaali kuljettaja 28. Elikkä Veeti Tiiro. Tiirohan tulee tuolta Oulun seudulta ja ajaa täällä Ford Sierralla. Toinen alkuerä lähtö Nordelta ajetaan tämä lähtö. Ja Koplalla mennään keulaan, eli
7812. Eli he olivat Matias Mäkikojolla. Hiukan silloin oli pakkonen takia vaihto ne Aavinali ja Volkari pitää pintansa tuossa Keulilla. Ja aiemmin Koljonen kuljettajana sitten 78 Kojola, Mäki-Kojola oli siinä myöskin. Yksi kierros, siellä on vielä ajettavaa, ei ole ongelmia kellopaikalla edelleen. Mennään 3-2, eli Hyttinen on tällä hetkellä kakkospaikalla. Tahti on sama kakkos- ja kolmospaikasta pientä taistelun paikasta, mutta ei ongelmia isompia. Kupla siellä pitää pintaa, se on siinä Kartaani auto saada tuon kakkospaikalle ja se on hyvä paikka, mennään Aavinaliin. Kerkis olet omalla autolla ajaa? Näin maalilippu jälleen valmiina ja Volkarilla otetaan lähtövoittoa, eli paikka 78, 32 ja 72, eli Matias Mäkikojolla. Ja näin lähdetään, kahdella autolla tapahtuu tää lähtö tuossa tosiaan. Eli 19 ja 72 he ovat Jere Pietilä ja Volkarilla, eli oli Laatolla. Joo, se on toi Tatsu. Näin Volvolla mennään Keulilla. Tämä on tämmönen 8 pokkimallin Volvo, etuveto Volvo. Näin tämmöisen auton tuolla alkukesästä oli tuolla Kemorassa kaveri reenaamassa tämmöisellä. Se oli muutettu takavetoiseksi ja 300 hevosvoimaa kertoi olevan. Tässä on ehkä semmonen 170, joka nyt tuolla Keulilla parhaimmillaan tehtaalta tullessa ollut. Näin mennään. Volvo Keulille saavat nuoret vähän tässä ajokokemusta. Se on hyvin tärkeä. 19 ja 72 tulevat olemaan ne, jotka nousevat tuonne sijoituskarsintaan. Eli maalilippu jälleen valmiina ja se ensimmäinen huiskottaa autolle numero 19, eli ja siitä vähän päällekin ainakin näissä japanilaisissa autossa. Ja sisältä mennään Volkarilla lähtee parhaiten Koljonen, sitten Volvolla 16 ja 38, eli ja vie vakuuttavasti siinä 5 metriä rajaa ja sitten Volvolla eli Valtanen ajaa hienosti kakkospaikalla, sitten 38 Turpeenoja ja 19 numerolla Pietilä oululaiskuljettaja Volvolla. Keula paikalla, Koljonen vie joukkoja, ottaa pientä sivuluisua ja ei ongelmia. 16 numerolla Valtanen kakkosena, sitten 38 Turpeenoja ja 7 nyt vaan heilattelee tuolla ilmaa ja tulee täältä Koljosen renkaista, otti tuohon pienen sivuluisen, sitten Valtanen. Nämä on ne tulijat tällä hetkellä matkalla tuon nuorten luokan Aavinaliin. Eikö mahtavaa on tää Koljo, se on nähnyt hänen äiti ja isänkin ajavan, mutta sieltä ne taidot on tullut. Koljonen Aavinali ja toinen Aavinali kuljettaja
16 Lauri Valtanen. Näin. Kierrokset nousee ja mennään tuonne suorapäähän 120. Fiatilla mennään keulaan, eli siinä on Kautio keulapaikalla, sitten on 78 Mäkikojolla. Nämä oli keulilla kuitenkin Kautio Fiatilla. Näin menee sitten kakkospaikalla 7-8, eli Mäkikojolla kyllä pitää edelleen. Sen jälkeen tuodaan, katsotaan onko kartaa, niin autoja siellä kolmospaikalla taitaa olla. Eli Kuusamolle starttiin mennään. Ensimmäinen kierros on Kautio, sitten 7-8 Mäkikojolla ja tämän numerolla tällä hetkellä veiti Tiiro KT Automaalla Sportilla. Taitaa olla nelospaikalla kyllä. Ja sitten 121 Emil Koljonen. Ja keltaiset liput ovat tuolla jotain. Yksi kerros jäljellä ja mennään edelleen Veikko Kautio tahtoon. Tahtiin kakkosena vielä Matias Mäkikojolla tulee auto. Näin, viimeinen kierros. Siinä on reissuerot, ei mitään. Raatiolla Pelaavina oli tämän päin voittaja. Veikko Kautio Kuusamon Ullaa. Sitten 2-7-8 Matias Mäkikojolla Autoliitto Härmä ja 3-16 Lauri Valtanen ja Vuokatti. Ja otetaan vielä seuraava, se on Tiiro, veeti Tiiro KT Automaalla Sportin. Ja vielä tullaan yhdellä volkkarilla ja loput onkin sitten jo keskeyttänyt. Elikkä Koljonen on tässä, joka tulee vielä maaliin. Emil Koljonen, Vesannon nuo. Näin käyttämään niitä. Ja punaiset sammuu. Näin ja tullaan. Heitolla lähtee hyvin Volvolla. Sen jälkeen sieltä tulee 2 ja 7, elikkä Mertala ja kolmantena tällä hetkellä meidän etuveto-autolla. Siinä mennään keulapaikalla, eli numero 2 Mertala. Ja Julperi tulee Heikkolan perässä, on tuo musta punaa Volvo näin. Edelleen Mertala keulapaikalla, sitten tuodaan Volvo, eli 7 numerolla Kemppainen. Ja Heittola nyt kolmantena ja Heittola keulapaikalla. Heittola kävi tuolla ulkona ja on nelospaikalla. Kemppainen vielä joukkoon. Ja tämä on tärkeä paikka, tämä ykköspaikka, se vie suoraan Aavinaliin, Mertala 2, Julperi 3, Heittola 4. Näin mennään vielä puoli kierrosta ja asiat selviää tämän lähdön suhteen. Keulapaikalla ei ongelmia, Kari Kemppainen, Kuutamokeikat Volvo. Sitten Julperi 2, Heittola 3. Sitten saadaan 4 on Mertala ja sinne taisi yksi auto jäädä tuonne kaiteiset valot ja sen jälkeen sammutaan ja mennään. Keskeltä Volvolla erittäin hyvin tulee numero 16 silloin kyseessä on Valtanen, Jarkko Valtanen.
Kun nämä on etuvetoisia ja raskaita 1400 painaa tuo kori, niin vähän ongelmia on. Eli Valtanen vie joukkoa toisena 10 numerolla Juntunen. Tulee Oulun Salossa KH Mika Jaakola Volvo. Elikkä Valtanen edelleen ykköspaikalla yksi kerros jäljestä ja pitää tuon paikan, niin menee suoraan Aavinaliin. Kakkosena edelleen Juntunen, sitten 14 Lintulahti. Näin, keulapaikalla pari Volvoa siellä menee ja tämä on nautittava paikka. Keulilla vetää kakkosen noin. Sitten katsotaanpa vielä tuo auto, niin he menevät sitten noin sijoituslähdön ja näin muihin perässä tulee. Mutta Aavinaliin tässä lähdössä. Numerolla 6 Valtanen, sitten 10 numerolla mennään tuonne sijoituserään ja kolmas oli 14 Lintulahti ja 4 kakkonen ja 9 moottoriurheilija IHA Service Toyota ja laidalta Pasi Huhta Volvo. Näin ja Huhta lähtee laidalta erittäin hyviä. Katsotaan 63 numerolla kyllä menee keulapaikalle. R.O.I. Suosita. Katoin hänen ajoa tuolla pellosta ja ajoi tämmöisellä Toyotalla 205 hevosvoimainen Toyota ja ajoi erittäin loistavasti. Oli muistaakseni C vai D minä 14 kotokilpailu. Näin oli. Sen jälkeen hänen poika vielä Ari ajoi sillä ja meni myös hyvin pitkälle. Mutta näin nyt ajetaan täällä Puolangalla ja keulapaikalla 63, 28 ja 24 elikkä Sarjan Volvo-keulilla. Sitten tuodaan Piiro mielestäni ajaa Fortia. Selviää vielä hyvin pian. Kyllä siellä Forti on kakkospaikalla, mutta tästä lähdöstä kuitenkin Aavinaliin 63 numerolla Pasi Huhta, Kiiming ja Volvo. Sitten 24 ja 28, eli menevät sijoituserään ja semifinaaliin. Näin. Leskele ja Laitinen. Ykkönen Aavinaliin. Laidalta lähtee Laitinen tällä Seeralla. Menee keulapaikalle sitten 73 ja 71, eli liimataan ja 5. Monteukoneisella siellä. Tiedät, mikä moottori siellä oli. Ja näin mennään. Otetaan tuolla pientä ehkä kylkikosketusta, katsotaanpa kuin käy. Kyllä Laitinen kuitenkin on tuo keulapaikalla ja komeasti pelittää myöskin tämä Sierra. Ja nämähän on hyvin usein nämä kartaaniautot, nämä on hyvin monenlaisia, vaikka nyt Sierra otetaan. Autoihin, niin ei saa panna kuin 2250 kuutioinen moottori ja keulista pyörähdellään. Laitinen pyörähteli ja käykö näin, että menettää tuo Aavinalin paikan pahalta näyttää. Sinne pääsi sisälle. Joo, Laitinen ja nyt Laitinen on kolmantena. No, saa pahaa ja pääsee vähän tuntumaan tällä yhdellä. Mallilippu valmiinen Aavinaliin 73, 77, 1 ja 169. Syttyneet ja kohta sammuja. Nyt tullaan sisältä lähtee
erittäin hyvin. Julperi lähti tuolla Mersulla ja menee keulapaikalle sitten 935, eli Markkilan Kalle oli kakkospaikalla ja Leskilä Keulan paikalle. Täällä on niitä nuoria kuljettajia, jotka ovat jonkun vuoden ajaneet ja ajavat välillä tällä Mersulla ja sitten mies ajaa Volvolla. Menin kerran sanomaan, että miehellä on Volvo, niin tää Salla kävi sanoa, että älä kehtaa nuissaan, se on hänen auto. No, muistan kyllä tästä lähi aina tuon auton omistussuhteen. Elikkä Salla vie joukkoa kakkospaikalta pyöräydetään. Sitten 135 tulee kakkospaikalle ja 32 seuraavana. Aiemmin kävin katselmassa tuota moottoria tuossa Mersussa, niin olihan se kuinka sanotaan, että 2 kappaletta viiatinkoneita ainakin peräkkäinsä pannaan. Se on 6-pyttyinen kone ja 3 Weberillä, 4-vitosella Weberillä. Tää on aika hurja laite. Ja niin on. Tästä mennään eteenpäin. Salla Julperi jatkaa. Mikä se tulee? Lalli, Linna, Turpeenoja, Mertala ja Laurukainen. 1 jatkaa. Ja nyt tullaan keskeltä hyvin, eli numero 2. Mertala, Lauri tulee Iittäästi ja Siihen tulee kaveri, kävi jo tuossa rinnalla, mutta hieman sai Mertala peitettyä ajolinjan ja Sierralla ollaan kakkospaikalla ja siinä on sitten, katsotaan vielä tarkemmin tuo kakkospaikan auto, se ei tai olla Sierralla, vaan selviää hyvin pian. Mertala kuitenkin vie joukkoja, on jatkopaikalla. Kakkosena 38 ja sitten kakkonen, eli Turpeenoja ja Mertala. Tullaan mukana ja puolikierrosta ja siinä jatkopaikka edessä. Ja autohan on RTM Keusio, jolla on mallilippu odottelee täällä Mertalaa. Etuvetoautolla ja nakkaa sievästi luisuun tuohon ja lähtövoittaja Mertala numero 2 ja toinen 38 Turpeenoja. Sitten tulee seuraavan 2 ja 6. Lintulahti, Laitinen, Heittola, Härö, Julperi ja Mertala. Ja Sierralla otetaan parhaiten, sitten tulee Heittola tuohon kakkospaikasta. Ulkoa hakee Mertala, heitti koko revusta. Kakkoseksi. No, Liikkosen kauan meni siinä aikaa, kävi tuolla kylällä sen verran kauan, niin Heittola joutuu jälleen taisteluun. Tuossa on kuitenkin sisäpuolella, että saa pidettyä varmaan tuon 3. paikan niin kuin käy. Mertalalle ei ole vastuusta tässä lähde. Mertala tulee ylivoimaisesti keulapaikalle ja harrastuu kyllä raivokkaasti tuon Heittola. Keulapaikoilla. Kakkosena edelleen 14 numerolla Lintulahti ja se on vielä hyvä paikka. Nyt Heittola ottaa sisään. Ajatonen oli rinnalle, ei jatkanut vielä, antoi hieman löysiä ja näinhän siinä käy. Mertala jatkaa ja toinen jatkaa ja numero 14.
tuo 10, se tarkoittaa, että sen ajan sisällä lähdetään. Näin. Ja tiukkaa on, katsotaanpa nyt. Kyllä sinne Mertala menee keulaan kuitenkin. Elikkä Lauri Mertala perässä tulijoita, että sijoitu perässään nousee 1 ja 2 A-finaali, että ne on todella arvokkaita paikkoja. Edelleen Mertalan johdolla ja en tiedä 205 tämä mallimerkki, mutta mikä liekone varmaan kuitenkin pösökonehan selittyy. 2. 10 ja 28, eli Juntunen 2. A-finaali paikallaan ja maalilippu otettiin jo heti valmiiksi ja Mertala kuljeksissa taitaa tulla 2. edelleen 10. Juntunen Oulun Salo ja Jaakola on Volvo. Hyvät paikat, nousupaikat menevät A-finaaliin. Ja näin, Mertala tuulettaa 1. paikkaa, jatkaa A-finaali ja toinen A-finaali kuljettaja numero 10, Antti Juntunen. On Volvo, en tiedä näistä muista merkeistä. Ja näin vaikka valot. Ja tiukaan, sieltä ruuhta lähtee hyvin tuolla Volvonsa parhaiten kuitenkin 70, katsotaanpa vielä, Liima Tainen oli mielestäni jolla paikalla. Ja joudutaan nyt lähtee matkaan. Liima Tainen 7-3 keulapaikalle, sitten on Kemppainen. Mertala on 3. paikalla, Hurta pitää 4. paikkaa, Liimatainen on Ford ja ulkoa Kemppainen hakee nyt ohitusta ja heittää rinnalle. Katsotaanpa miten käy Kemppainen. Kemppainen pyörii. Sitten Mertala hakee nyt Liimataisesta Liimatainen tiukat ja näin. Hurta käyttää hyödykseen ja menee keulapaikalle. Siinä oli Liimatainen ja Mertala kylet kyljessä ja hiljeni valtia. Hurta katsoi, että nyt on minun pala ja ajaa tuonne 1. paikalle auto numero 63, 2. 10. Eli Juntunen ja sitten 7-3. Liimatainen. Kolmas kuski ottaa koko kotiin. Mutta tiukkaa tuolla nyt on edelleen Juntunen ahdistaa. Hurtaan tulee Kiimingistä ja Juntunen Oulun Salon kuljettaja. Etkö Linna? Hurta pitää nuo sisäreunat itsellään maalilipua siellä odottaa ja kyllä siinä vielä Juntunen yritti, mutta ei. Puoli automittaa jäätiin ja lähtö voittaja EVK-luokassa tänään. Pasi Hurta. Sitten Juntunen 2. ja 7-3 numerolla. Liimatainen 3. 4. oli 16. Elikkä Jarkko Valtanen. Näin. Volkkareilla lähtee 2. pisteeltä hyvin, mutta sitten vielä ulkoa 4. ja 8 kuitenkin parhaimmilla paikoilla, eli Ramliin ja paikka meni Kemppaisen Volvo. Julperi käy vähän ulkona, mutta tulee 3. paikalle. Valkama nyt hetkinen 5. Ja 2. paikka vaihtuu, sinne menee Julperi.
Ja Valkama pyöräyttää myöskin Heittola Volvoa, mutta lähteekö vielä liikkeelle, katsotaan kyllä. No, se selviää keulapaikalla Kemppainen kuitenkin ja menossa Aavinaaliin toisena numero 5. Eli Julperi sitten numero 4. Tämän vaikutusalueella ohittaminen ja ajaminen kielletty. Lipun vaikutus loppuu tuon jälkeen, kun mennään tuon Volkkarin ohi. Näin. Ja pari Volvoa keulilla ja sitten on Tornio, tämä Ramliinin Volkkari näin. Eli Kemppainen menee A:han, sitten menee Julperi ja Ramliin. Julperi menee sijoituseen ja Ramliini menee tuonne semifinaaliin. Näin. 18. Toni Kaltio. Ykkönen Aava. Ja laidalta lähtee ärhäkäisesti Fiatilla. Hän on Kaltio. Sitten sisältä tullaan Junttunen. Tuolla Volvolla menee lähtösuoran puolelle. Nähdään paremmin. Kuitenkin keulapaikalla Kaltiolle. Kaltio Kuusamolle tulisi ja sitten Junttunen tämän jälkeen 16 Valtanen ja 17 Seppänen. Ja kovaa mennään tuolla kyllä mahtavasti vedelletään kuusamolaismies. Ja on Fiat ja Volvo kakkospaikalla sen jälkeen. Myös Volvoa ja Seppänen oli paikalla. Henkilö, joka on kakkospaikalla, niin pikkusen puraseen kielen päästä saa verenmausua ja tulee vähän vauhtia, mutta tällä hetkellä ei näy. Kaltio pitää tuon 5-6 metrin raoja maalilippu. Täällä odottelee, että ei muuta kuin A-finaalin Kaltio. Auto on todella nopea. Toinen Junttunen tässä lähdössä. Junttunen menee tuonne sijoituserään ja 16 Valtanen menee semeihin. Härä on tuolla sisimpänä. Näin Volkkarilla kuitenkin parhaiten lähtee Alfalla ihan hyvin mukavasti. Kolmantena toisena tällä hetkellä 7-1, eli Henri Viisi. Hänellä on näitä Alfa Romeota useampia ajamassa, semmoinen 3-40 vuotta. Yleensä hänellä on ollut tämä Alfa Romeo, nyt hänellä on muutamia ladoja. Ja sitten siellä pihassa on sitten se yli 200 hevosvoimainen Toyota, joka esiintyi komeasti tuolla pellossa. Tuli tänne tällä vähän miedommalla laitteella. Ajelee mukavasti 3. paikalla. Keulilla 7-8 Mäkijokolla. Sitten 7-1 Viinikka ja 3. Toisena 7-1 Viinikka ja Viinikka haki jo tuossa, hakeeko vieläkin sisään reunaa jo ei jättänyt rakoa ja näin käy. Juha Mäki Kojola ottaa tämän lähtöhoito ja menee A-finaaliin yleisessä luokassa. Toinen 7-1 ja sitten 24 eli Viinikka. Sierra tulee aika lailla komeasti, mutta keula on kuitenkin 80. Matti Loponen, raahelaiskuljettaja, keulapaikalla. Ja sinne tulee jo pientä ahdistelua kohta alkaa 20, eli
Laitinen ajaa numerolla 169, niin olikin. Joo. Edelleen Volkari Keulilla ei miten vakuuttavasti sieltä tullaan perästä ja tullaan lujaa ja auto on 28 Veiti Tiiro tämä. Sikäli mielenkiintoinen, sen verran tiedän tästä autosta. Se on ihan omalla perällä ja sitten se on moottori, se on vakiomoottori, se on Mondeon moottori, mutta kulkee komeasti. Ei tarvi aina olla Volvo konekartani autossa. Maalilippu jälleen valmiina ja täältä tulee Aavinavisti. Hän on 80, Matti Loponen, sitten Tiiro menee tuonne sijoituserään ja 169 Semi. Välieristä vain voittaja jatkaa. Eli Keulaan numerolla 8. Eli Lappeteläinen Torniolle. Välieristähän noustaan Semi. Eli Semin paikalla on nyt Torniolla kuljettaja Lappeteläinen. Ja no niin, pyöräti toisia sieltä. 73 numerolla tulee Liimatainen tälle Parkkila Fordille ja menee Keulaan ja ottaa semmosen raon tuonne 100 metriä taaksepäin ja vetelee vielä tällä Fordilaivalla railakkaasti enemmän kierros täynnä. Ja nämä muuakin on toivottavasti, koska voittaa ei enemmän. Saku Liimatainen tuon tilanteen ja sen jälkeen pannaan Fordille menoksi. Ja muutama 100 metriä ja hänelle tulee tuosta nousupaikka. Eli semifinaali. Ja sieltä Semistä sitten voi 2 parasta menee tuonne sijoituserään. Näin tehdään. Eli tästä lähdöstä meni jatkoon tuon Liimatainen. Näin jälleen kierrokset nousevat ja Valkama lähtee parhaiten tuolla heitolla Volvolla. Menee keulapaikalle. Valkamahan ajaa tosiaan jokamiesluokkaa tällä hetkellä eikä kertaa. Kartan lukijana toimii sitten Toni Heittola, että näillä on tämmönen sanotaanko erittäin järkevä yhteisratkaisu. Eli edelleen Valkama Keulilla, sitten siinä on kakkosena numerolla 6, eli mikä on Lalli. Autohan on Peugeot 205. No niin, pitää vähän meikäläisen pitää Valkamalle peukkua, kun tuota on vähän, sanotaanko tutulainen kaveri Kemistä. Korjaavan pitäjä. No niin, nyt suoralla hieman jättää Valkamalle Peugeolle se peukalle. Ottaa vaan tuolla sisäryhmässä raujoittavin ja ei laske ulos, niin eikä siinä ohjelma. Tässä nyt tämä aiemmin pyörättikö ei pyörättääkö ei pyörää. Nyt on tiukkaa, katsotaanpa nyt miten se Lalli tekee, Valkama ei huomaa, ettei tuolta pösöön sen verran pieni rinnalla ja näin siinä kävi. Penkkaan meni, mutta yritystä oli ja tästä jatkaa edelleen numero 6, eli Lalli. Niin ja valot vaihtuvat. Näin on. Volvo lähti, mutta sitten Sierralla tullaan siihen. Eli 169 numerolla.
Pidetään edelleen paikkaa, mikä on rinnalla tulee kuitenkin tämmönen kuljettaja on numerolla 6, eli mikä on Lalli, ja Lallihan sinne menee keulapaikalle. Peräpitiä tällä hetkellä 73 Liimatainen. Eli tästä lähdöstä 1, 2 jatkaa. Keulapaikalla edelleen 6 Lalli, on hyvä paikka, sitten 4 Ramli kakkospaikalla ja 3. Ilpo Laittinen. Ei saatu Ramliin paikalla kuitenkin Lalli vie joukkoa Ramliin kakkosena. Nyt hakee Laitinen tuolta ulkoa ja menee ohi. Kyllä sinne näin käy Ramlin, joutuu antamaan hieman periksi. Ja 1, 2 vaan jatkaa, niin se on kyllä vähän Ramlille paha paikka. Härä 4. tulee ihan muilti mukana. Tästä jatkaa 6 ja 169 Mika Lalli, Ilpo Laitinen. 1, 2 Aavin Ali, yleinen luokka. Sisältä lähdetään hyvin, eli Viinikka. Tiukkaa siinä on. Nyt Volvolla mennään kuitenkin keulaan, eli auto numero 10 Antti Juttunen. Oli vielä tässä Tornin luona 3. 4. paikalla, mutta sitten kun tuli Volvo-voima kyseeseen, meni keulaan. 2. Sierralla 28 veti Tiiro. Sekin on hyvä paikka, mutta takana tullaan. 1, 2 jatkaa, niin pitää Tiirosta olla kovan, ettei tuo kuusamolaiskuljettaja tuolta pääse ohittamaan. Taitaa olla Kuusamon miehellä etuvetoauto, kyllä. Enpä ole varma. Kylperi on nyt paikalla. Keulapaikalla ottaa hyvin tämän vaikean kurvin. 28 sitten Tiiro siinä on. Edelleen pitää siististi tuon sisäkurvi kiinni ja ulkokautta tuolla etuvetoautolla on, mutta nämä takaveto Toyota epäilen, on. Mutta tästä menee Aavin Aliin 10 ja 28, eli Juntunen ja Tiiro. Syttyvät ja kohta nostetaan kerroksia ja tullaan lujaa. Kemppainen, Loponen, Kautio, Kojola, Juntunen ja Tiiro. Ja keskeltä 7, 8, elikkä Motto, Mäki, Kojola on kaksi kappaletta Volkaretin juu. Elikkä 8, 10 on Loponen mielestäni kakkospaikalla. Tuossa on sen verran pölyä, ettei oikein erottanut. Sitten Kemppanen ainakin vitospaikalla. Edelleen 7, 8, 80 ja 18. Tullaan ja niin se pitää ollakin yleinen luokka ja nämä Volkarit on nyt, kun ne saa vähän panna isompaa konetta ja ei ne enää niitä puhallinkoneita tai kellään ollakaan, mutta keulapaikasta pientä taistelun poikasta sinne jo haettiin tuolta sisäreunaa kakkospaikalta, mutta ei vielä onnistunut. Tässä on vielä hieman mahdollisuuksia, ajetaan vielä kierros. Edelleen Mäki-Kojola vie joukkoja 3. 18.
ja ahi tuli jo hyvin lähelle Mäki-Kojola, mutta ei ehdi. Siinä tuli pieni likki, tuliko vaihtovirhe vai mikä, mutta kuitenkin päivän yleisen luokan voittaja tänään 7 Johan Mäki-Kojola, 2 Kaltio, 3 80, Lokonen, sitten Juntunen ja tämän jälkeen Kemppainen ja Sierrala 1 ja 2 suoraan Aavinaliin. Näin lähdetään. Katsotaan, Julperi tulee Volvolla tuolta välistä kello paikalle 18. Kuusamalla olisi kuljettaja vieressä. Kolmatta, eli 1 ja 2 tosiaan menee A-finaaliin. Kaikki muutkin vielä tulee esiintymään naisten luokan lähdössä. Kolmantena tällä hetkellä 20 Milla Mäkinen Suomen Salmenta Kinnunen Motorsport Opelilla. Ja perään pitää 8 Roosa Värtövesa Scuderia Palas Susi Racing VV. No niin, Kuusamon värit ovat keulapaikalla, sitten tulee Julperi ja nyt hakee ulkokautta Milla Mäkinen tuolta ohitusta ja käy Julperin sisään. Tullaan ja keula paikalla edelleen. Ja keulita pyörähtää. No niin, nyt taitaa taistelun loppua. Molemmat huomaa, että tässä ollaan matkalla A-finaaliin. Ei mitään ongelmaa. Kaltio kuitenkin menetti ton pelin tuossa, mutta vielä on hänelläkin yksi lähti vähintään ajamaan. Julperi ottaa lähtövoiton A-finaaliin ja toinen Milla Mäkinen myöskin A-finaaliin. Loput menee välieriin. Ja mennään naisten toisen alkuerään. 3-1 Jenna Kyllönen, 7-2 Satu Huuta, 121 Koljonen ja 80 Iida Oinas. Ja Volkkarilla sinne mentiin keulapaikalle. Siinä on keulilla 121 Anne Koljonen. Ja siinä tuodaan Mersua 3. paikalla. Kuljettaja on Jenna Kyllönen, tulee tuolta Kiimingistä. Julperi Mersonet otettu lainaa vähän ja näin ajelee Jenna Kyllönen 2. paikalla. Edelleen 121 Koljonen vie joukkoa Kyllönen 2. ja Kyllönen otti tuon paikan ja sillä mennään sitten A-finaaliin. Katsotaan vielä, kun tulee tuonne maaliin. On tämä järjestys. Tässä on vielä puolisen kierrosta kuitenkin keulilla Koljonen. Ja 3-1 eli Kyllönen 2. paikalle ja kyllä taitaa pysyä Hondalla Satu Huhta tuossa 3. Mutta aika tiukka paikka. Kyllähän tuossa vähän kiivyteli jo aika reippaastikin, mutta saa sitä takana kiivytellä. Elikkä Koljonen jatkaa ja Kyllönen jatkaa, näin. Fiatilla mennään keulaan, kyseessä kuusamolaiskuljettaja, eli Veera Kaltio. Tullaan Fiatin voimia, siinä on 10 metriä eroa, nämä 2 on matkalla tuonne A-finaaliin. Eli kyseessä Satu Huhta Kuusamosta ja 80 Iida Oinas. Ternopower VV on Oinaksen auto. Paljon ehtii vielä tapahtua, tässä on melkein 1,5, no nyt on kierroksen verran matkaa ja Huhta tulee kyllä vauhdikkaasti tuolla Hondalla ja
saavuttaa ja onko hakemassa jo ohitusta, menee tuonne ulkolinjaan ja käy tarina on sitten tämä. Mutta edelleen tuolla meillä on 3 paikalla, ne voi ottaa aikansa Kalliolla. Eli Keuliolla mennään Kuusamolaisvoimin Kaltio viestää joukkoon. Hän myös Saavinaliin menossa. Eli maalilippu valmiina tuossa ja Kaltio jatkaa Aavinaliin ja toinen jatkaa 80. Iida Oinen. Ja näin kierrokset nousee ja tullaan laidalta lähtee Viiatti erittäin hyvin. Eli 18 ja 12. Kyseessä Veera Kaltio. Kolmas paikalla. Koljonen on kakkospaikalla, näin mennään kuusamolaisten johdolla. Koljonen kakkosella, Julperi sitten kolmantena. Julperi hakee jo tuota, näytti, että yrittikö ulkokautta ohi, mutta ei vielä lähtenyt yrittämään. Kaltion Veera vie kyllä tätä joukkoa, sillä siinä on 20 metriä keulaa, sitten Koljonen, sitten Julperi, tämän jälkeen Julperi ajaa Heittola-autolla ja Julperi Mersulla ajaa tässä lähdössä Kyllönen, että sinne nyt on hypättyä mihin auto aina vuorolla kukin ehtii, niin ajetaan niillä. Ei huonoin fiksua tyyliä. Saivat Kyllösellekin tämän Mersun käyttöön ja hän pääsi ajamaan. Ja keula paikalla edelleen 18, Kaltio sitten 120, yksi Koljonen. Jonkin pari 30 metriä eroa. Kaltio kuitenkin dominoi tällä tavalla tätä lähtöä. Koljonen tietää, että kakkospaikkakin on ihan hyvä ja Julperi tuolla sitten kolmospaikalla. Näin tulee maalilippu. Nyt odottelee tämän päivän naistenluokkan voittaja. Hän on Veera Kaltio, tulee Kuusamosta. Anne Koljonen tulee Vesanolta ja sitten Julperi Lautiosaaresta. Tämän jälkeen Kyllönen ja vielä 20 nousevat ja näin tullaan. Härö lähtee hyvin Volkaralla, lähdetään parhaiten, eli numero 8. Kyseessä Tommi Lappeteläinen ja hänen perässä 10 Tino Jooni. No niin, näin siinä käy. Härö on tuolla ohi jo tuolla keulapaikalla ja on vieläkin. Nosti komeasti tuon paikkansa tuossa ja vie tätä joukkoa sitten 8 numeroa Lapeteläinen ja tämän jälkeen 10, eli Mika Jaakola. Härö keulapaikalla ja ei muuta kuin jätäyttää vielä, kun sanotaan kun vanha mies pääsee vauhtiin. Ei ehkä mikään vanha, eikö se ole hieman yli 70. Näin se menee, kakkosena edelleen 8 Lapeteläinen. Ne on jatkopaikalla, se tuodaan Volvoa ja ketä takana tulee sen verran sattua etumatkaan. Siistiä ajoa. Moottorihan on aivan likipitänyt vakio tässä Alfa Romeosta. Testeissä oli 143 hevosvoimaa. Rovaniemen mittarissa. Nämähän vähän vaihtelee nämä mittarit. Lappalaisilla on aina vähän yli nuo jutut. Härö ottaa lähtövuoto, menee Aavinaliin. Toinen
Aavinaalikuljettaja 8, eli lappeendeläinen. Ja sisältä lähtee Huovinen aika hyvin, mutta sitten tullaan rinnalle ja ohi. 70 Ranta-Eskola revonlahtelaiskuljettaja kellopaikalle Huovinen oli äsken vähän aikaa. Kolmas paikalla kyllä. Edelleen kello paikalla ja Aavina oli paikalla ja hetkinen, katsotaan vielä numerot. Nyt menee kuitenkin Huovinen kakkospaikalle ja sehän oikeuttaa sitten Aavinaali. Kohtapa nähdään. Edelleen Datsoni tuolla Keulilla, siinä on 70 numeroja, Ranta-Eskola, sitten Huovinen ja kolmantena Jaakko Uutta ja perällä 19. Reilu on tuo johto, vaikka Huovinen on kyllä hieman nyt saavuttanut, on tuossa jo 10 metriä kuitenkin vielä eroa. Ja kolmantena edelleen 7-2 eli Jaakko Huhta. Ja näin maalilippu valmiina. Alkuerä senioriluokka ja sieltä menee 70 ja 3-3, eli Ranta-Eskola ja Huovinen. Tuonne Huhta, Jaakola, Liukkonen, Lalli, Olappa. 1, 2, Aavinaali. Näin heilattaa lippuja, kato tasaväki ne on, mutta Volvolla sieltä tullaan parhaiten. Eli numerolla 10 ja Mika Jaakola. Tuli tuolta Limmingalta, meni Keulapaikalle. Sieltä tulevat gladiaattorit 10 numerolla, Jaakola 2, 7-2. Eli silloin kyseessä Jaakko Uutta ja Lalli tuossa oli 3. Eli keulapaikasta ei ole mitään epäselvää. Jaakola vei tätä joukkoa pari 30 metriä. Sitten toisesta Aavinaalipaikasta tulee tuolla suoraan päästä varmasti mielenkiintoinen. Ei oikein tasaisestakaan tarpeeksi löytyä. Keulapaikasta ei ole taistelu poikastakaan, eli siellä tuodaan 240 Volvoa. Kyseessä eli minkälaiskuljettaja-autohan on Aholla Möttönen Audi Volvo. Toisena edelleen Mika Lalli, hiiläiskuljettaja-auto Pösä 205. Parhaalla paikalla. Ja tästä Aavinaaliin menee numerolla 10 Mika Jaakola Liminka Volvo. Sitten toinen Aavinaalikuljettaja numero 6 Mika Lalli ja hiiläis Iistä ja Pöykiöt 205. Nostetaan vielä 5000 nuo kierrokset. Ja näin lippu heilattaa näin ja sieltä tullaan Volvolla mennään Keulaan eli numerolla 10, sitten 8 Jaakola Keulaan, Lappeendeläinen 2. Auto numero 10. Mika Jaakola, Liminka ja Aholla Möttönen Volvo. 2. numerolla 8 Lappeendeläinen Torniosta. Sitten Huomisella ongelmia. Ovi, eli Lalli on kolmospaikalla ja R4. Näin mennään, toinen kierros lähtee tästä. Edelleen samalla siellä on Lalli 3. R4 Huominen 5. ja Jansson ja Pörsä.
Volvo ääntelee niin kuin Volvo kuuluukin ääntellä, sillä on voima, joka purkaa edelleen 8. Lappeteläistä kyllä siinä vahvasti jäi nyt vielä lisää kyllä. Elikkä maalilippu otetaan viimeisen kerran esille. Elikkä päivän viimeinen Aavinaria voittaja tänään numerolla 10 Mika Jaakola, Volvo ja kotipaikka Liminka. Sitten numerolla 8 Tommi Lappeteläinen, 2 Tornio ja 3 Lalli tulee Iistä. 4 on Eiro Härö Rovaniemeltä. Ja vielä tuolta otetaan yksi auto.